Hei, mun nimi on Ossi Valpio ja mä toivotan teidät tervetulleeksi Teabackpackersin mukaan teen ihmeelliseen maailmaan. Nyt matkaan, jossa pääset Teabackpackersien mukana reissaamaan Suomesta Sri Lankaan, tutustuen teen ytimessä oleviin ilmiöihin, ihmisiin ja mestoihin. Pääset tilanteisiin, jotka opettavat meille tämän terveellisen ja historiallisesti merkittävän kasvin salat. Nyt on jännän ääri, nimittäin olemme tulleet Turkuun T-polulle. Teabackpackersin tie vie tällä kertaa Matti Kalliokorven tykö, mies joka tietää ilmeisen paljon teestä, aikoo kertoa sen nyt teille. Tule, katsele, koe, opi, tee itse perässä. Mahtavaa huomenta, Matti. Tervetuloa. Miten ihmeessä T-polku on johtanut tänne Turkuun? No, itse olen tietysti koko elämäni asunut täällä, paitsi pienen pätkän, kun asuin Thaimaassa. Mutta ihan T-harrastuksesta homma on lähtenyt liikkeelle ja nyt ollaan tässä aika monen vuoden jälkeen. Kuinka monen vuoden jälkeen? No joskus 2009 vuonna on aloitettu tämä liiketoiminta ja T-harrastus muistaakseni 2004 vuonna suurin piirtein. Oikeastaan varhaisin muistan siitä, että isoveli suositteli mulle semmoista savustettua mustaa teetä ja se jotenkin iski mulle ihan kympille. Mä tykkäsin savustuista viskeistä ja savusista oluista ja mä ajattelin, että tämä olisikin tosi mielenkiintoinen tänne savustettu tee ja sitten mä maistoin sitä ja siitä se sitten on kaikki lähtenyt. Sitten mä yritin kaivaa kaiken teen, mitä Suomesta oli saatavilla ja maistella ne kaikki ja kyllähän niitä löytyi jonkin verran. Okay. Ja niin oikeastaan harrastus lähti sit vasta kunnolla eteenpäin, että mä asuisin tuolla Thaimaassa 2007-2008 ja vaimo on sieltä. Ja vaikka thaimaalaiset ei sillä tavalla juo hirveästi teetä, niin siellä on paljon kiinalaisia ja niillä oli ihan mielettömän hyviä teelaatuisia saatavilla ja kaikki perinteisiä kiinalaisia teeastioita, mitä ei saa täältä. Mä ajattelin, että nyt näitä täytyy ruveta kyllä niin kuin jakamaan muillekin, että sitä vaan niin kuin hurahti ihan täysin siihen tavallaan kiinalaiseen teekulttuuriin ja ruvettiin sitten maahan tuomaan niitä tänne ja aluksi oli pelkkä nettikauppa ja sitten muistaakseni 2010-2011 vuonna sitten tämmöinen kivijalkaliike perustettiin ja sillä tieltä tavallaan ollaan. Mikä on T-polun semmoinen, mikä on se juttu, mistä T-polku tunnetaan? No oikeastaan niin jos miettii tästä meidän nimestä T-polku, niin tämä oikeastaan tavallaan kertoo niin kaksi asiaa, mitkä on meillä aika tärkeitä. Toinen on se, että me yritetään olla tuottajalähtöisiä. Eli me ollaan hirveästi panostettu siihen, että käydään joka vuosi esimerkiksi Kiinassa ja Japanissa, ja siellä sitten kuljetaan näiden maiden T-poluilla ja hankitaan pienviljelijöiltä mahdollisimman hyvää teetä, sellaisia, mitä esimerkiksi Kiinassa, mitä keskimääräinen kiinalainenkaan ei ole maistanut. Ja tuodaan niitä, eli kuljetaan sitä T-polkua siellä. Ja sitten toinen on se, että ihan tavallaan, että mistä innostus tähän juttuun on lähtenyt, on se, että tavallaan mikä tämä teen vaikutus on. Oikeastaan kaikki pohjautuu siihen, että miksi mä kiinnostusin teestä. Sen takia, koska siitä tulee niin hyvä fiilis. Ja tavallaan se antaa sinulle mahdollisuuden tavallaan niin kuin astua askel taaksepäin ja vähän niin kuin eristää itsestä tästä niin kuin arjen höyrinästä. Ja tavallaan siitä tulee semmoista niin kuin viisautta ja perspektiiviä asioihin. Ja mä sanon, että se on T-polku. Se on teen polku tavallaan, että sä kuljet sitä tietä. Ja oikeastaan nämä kaksi asiaa, että se on, että minkä takia ja miten, niin siinä on vastattuna. Sulla on tässä viriteltynä vähän eri T-lajeja ja me voitaisiin ehkä lähteä seuraavaksi kahtelemaan niitä. Kävisikö se? Selvä homma. Joo, eli tässä on oikeastaan niin kuin nämä kaikki modernit teetyypit, mitä löytyy. Eli valkoista teetä, eli valkoinen tee on tämmöinen aurinkokuivattu tee. Ja ne on hyvin tämmöisiä vaaleanvärisiä nämä lehdet ja johtuu siitä, että niissä kasvaa semmoista pientä karvaa pinnalla vähän niin kuin pajunkissoissa. Ja sen takia siinä tulee tämmöinen vaalea väri. Ja jos ajatellaan, että on raaka ruokaa, niin tämä on raaka teetä sikäli, että tätä ei ole kuumennettu tässä tuotannon aikaa lainkaan. Eli tämmöinen hyvin mieto. Ja maultaan valkoinen tee on semmoinen vähän niin kuin omenainen ja hyvinkin kevyt ja makea. Et se on erittäin hieno. Ne on pääasiassa kiinalaisia teelaatuinen. Sitten on vihreä tee. Eli valkoinen tee on tavallaan tämmöinen harvinaisuus, mutta vihreä tee, tämä on maailman ykköstee. Eli tätä on reippaasti yli puolet kaikesta teestä. Eli vaikka meillä vihreä tee ajatellaan, että se on vähän nyt uutta tavallaan, ja me ollaan totuttu ehkä mustaan teehen, niin kuitenkin tämä vihreä tee on maailmanlaajuisesti kaikista suurin. Eli sitä on joku 6-70% kaikesta teestä on vihreä teetä. Ja
Laadukkaat vihreät teet tulee pääasiassa tuolta Itä-Aasiasta, eli Kiina ja Japani, Etelä-Korea, Taiwan. Niistä paikoista tulee tosi hienoja vihreitä teelaatuja. Ja tässä on oikeastaan hyvä kattaus erilaisia tämmöisiä lehtityylejä. Eli näistä teelaaduista on käytännössä jokainen täysin ehjää lehti, eli teelehti poimittu ehjänä. Ja tuossa on poikkeuksellinen tee, minkä lehden mitta on noin 10 senttiä. Ja tämän voi ihan syödä. Vähän tulee niin kuin kitkeryyttä, mutta siinä on se vihreän teen maku niin kuin hyvin puhtaasti. Ja eri kokoisia lehtiä. Tuossa on sitten yksi tee, minkä lehtikoko on tällainen, ehkä sentin mittainen ja millin kapea. Ja jokainen tämmöinen yksittäinen lehti on käsin poimittu. Eli kilossa saattaa olla näitä lehtiä 450 000 ja jokainen täytyy poimia yksitellen käsin. Eli tosi työläs tee tuottaa, mutta ihan huippulaatuinen tee. Sitten on muita teelaatuja. Tässä on nyt kiinalaisia ja sitten on yksi japanilainen tämmöinen sencha-tee. Ja ne on eri alueilta tulee ja niissä on eri lajikkeet käytössä. Tuossa on esimerkiksi lajike, mikä kasvaa hirveän pitkäksi ja tuossa on semmoinen, joka pysyy tosi pienenä. Ja tuossa on vähän tuonne kiiltävämpi toi silmu. Ja ne on eri makuisia sen mukaan, että miltä alueelta ne on ja mikä lajike niissä on. Sitten oli keltainen tee. Keltainen tee on tosi harvinainen. Näitä ei paljon tuoteta ja se voisi mieltää, että se on tämmöinen vihreän teen lähisukulainen. Et hiukan keltaisemman näköinen lehti, ja se on maulta vähän kuivempi, että siinä on sellainen tietty niin kuin paperinen sävy. Siinä kun vihreän tee on hyvinkin niin kuin eloisa ja kasvimainen, vähän tulee vihannekset mieleen ja väliin vähän hedelmäisiä sävyjä näin. Mutta tämä on semmoinen vähän niin kuin paperinen jollain tavalla. Sitten on oolong-teetä. Tämä on jo semmoinen tee, että ei marketeista ehkä välttämättä niin hirveästi saa, ja ehkä tämmöinen niin kuin teeharrastajien tosi arvostama. Eli oolongit on tämmöisiä suurilehtisiä teelaatuja. Et siinä kun ne vihreät teet on usein aika pieniä, niin tämä oolong on poimittu isona lehtenä. Ja ne on semmoisia hyvinkin niin kuin maskuliinisia ja voimakkaita. Ja löytyy kyllä vähän vienompiakin laatuja, mutta hyvin moni oolong on vähän semmoinen paahteinen ja niin kuin puinen. Että ne on semmoisia, niin jos tykkää vaikka jos voimakkaista mausta, niin oolongit voisi olla semmoinen testaamisen arvoinen. Sitten on mustaa teetä. Tämä on nyt ehkä se, mikä ihmiset ehkä parhaiten tuntee. Musta tee, kaikki tee ei oikeastaan ole mustaa. Tai kaikki musta tee ei ole mustaa. Eli yllättäen mustasta teestä löytyy sellaisiakin teelaatuja, mitkä on vähän niin kuin mustan ja vihreän teen puolivälissä. Ja se, mikä tästä mustasta teestä tekee mustaa, on se, että nuo lehdet on hapetettu. Ja se on ihan samaa teetä kuin tämä vihreä tee, mutta ennen kuin se on kuivattu, niin ne lehdet hapetetaan. Ne rullataan, sitten ne hapettuu. Vähän niin kuin banaanin jättää pöydälle, niin se tummuu pikkuhiljaa. Joo. Niin sama juttu mustasteessa. Ja musta tee sen tuotanto on ympäri maapalloa. Et nämä vihreät teet ehkä painottuu tuonne Aasiaan, mutta mustaa teetä tuotetaan ympäri maapalloa. Joka ikisellä mantereella tuotetaan mustaa teetä. Ja sitten niin jos mennään vaikka tähän toiseen reunaan, niin maustettu tee on tässä niin kuin yksi kategoriansa. Et mulla on nyt kaksi maustettua teetä. Molemmat on itse asiassa vihreät teetä, mutta toisessa on jasmiinin kukkia joukossa, näkyy tuommoisia keltaisia kukkia. Ja sitten toinen on tämmöistä genmaitsa plus matcha, eli genmaitsa, eli se on vihreät teetä Japanissa, missä on paahdettua riisiä joukossa. Joo. Se on vähän sellainen tuoksuu niin kuin popcornilta ja maistuu vihreältä teeltä, vähän sellainen erikoinen. Jännittävä. Sitten oli tumma tee, eli tämä on vähän erikoinen nimi, että tätä kiinalaiset sanoo mustaksi teeksi, mutta koska me sanotaan mustaksi teeksi tätä meidän mustaa teetä, niin sitten he sanoo tätä mustaksi teeksi, että tässä menee vähän niin kuin termit ristiin, ja he sanoo sitten taas tätä mustaa teetä punaiseksi teeksi. Mutta sen takia sanotaan tätä tummaksi eikä mustaksi, niin voidaan erottaa. Ja nämä on tämmöisiä, tämä on tämmöinen niin kuin historiallinen teetyyppi, mikä on niin kuin puristettu, että teelehdet on puristettu tämmöiseksi kiekoksi. Ja siitä sitten irrotetaan lehtiä ja sitten ne voidaan hauduttaa. Ja näitä voidaan sitten iättää vähän niin kuin vaikka jotain hienoa viiniä tai konjakkia. Ja tässä on tämä päällimmäinen, mikä on vähän vaaleampi, niin tämä on 7 vuotta vanha. Ja tuo alempi, mikä on vähän tummempi, niin se on 12 vuotta vanha. Eli se sitten ajan kanssa tummuu. Siinä oikeastaan on niinku tämä teekartta, että johonkin tähän kaikki teet osuu. Et tietysti ehkä maustetut teet on ehkä ihmisillä kaikista tutuimpia, mutta tässä on sitten kaikki puhtaat teet. Et tässä on teessäkin ihan mieletön, jos vaan katsoo näitä lehtiä, niin kuin massiivisen erilaisia ne voi olla. Eli tämä on kyllä hulppeen monikasvoinen juomata tee. Et meiltä löytyy ihan mielettömän mietoja niin kuin jotkut valkoiset teet, ja sitten joku tuommoinen tumma puertee voi olla vaikka semmoista tervasta ja savusta maultaa, kun se on tosi vanhaa. Et sieltä löytyy kyllä ihan laidasta laitaan spektriiteestä. Jes. Upea homma. Tekisi meille vähän maistella jopa. Pitäisikö meidän ottaa pikku tauko? Kyllä pikku teetauko. Otappas itselle sieltä kuppi. Kuitenkin löytyy. Alright. Nyt on Matti semmonen homma, että Matti aikoo tehdä meidän silmiemme iloksi operaation nimeltä teen haudutus. Kerrotko hiukan, mitenkä tästä edetään? Joo. Eli niin tässä on nyt välineitä, tämmöisiä kiinalaisia perinteisiä teevälineitä, ja olisi tarkoitus tehdä tämmöistä gong fu-haudutusta.
eli kung fu-haudutusta. Eli kaikkihan tietää, kun taistelulajeja se on kung fu. Niin Kyllä. samalla tavalla on myös kung fu teetä. Eli kung fu tarkoittaa vaan sitä, että tehdään jotain niin kuin suurella taidolla ja semmoisella taidolla, minkä hankkiminen kestää pitkään. Niin tässä teessä on myös oma versionsa kung fusta. Ootko sä hankkinut taitoa pitkään? Minä olen hankkinut taitoa pitkään. En Aiotko- tosin taistelulajeissa, mutta teessä kylläkin. Aiotko sä nyt osoittaa suurta taitavuutta? No yritän tehdä parhaani tässä. Okei, ei mitään paineita, mutta kameroita on 2. No niin, selvä. Hyvä. Eli yleensä lähdetään siitä liikkeelle, että käytetään tämmöisiä pieniä teeastioita ja ei tehdä yhtä haudutusteesta, vaan haudutaankin samoja lehtiä monta kertaa. Ja sen takia on pienet astiat. Ja ensimmäinen askel on aina se, että lämmitetään astiat. On tämmöinen pieni kiinalainen saviteekannu. Vähän pyöräytetään. Sitten on tämmöinen pieni siivilä. Kaadetaan vesi ulos. Eli tällä tavalla voidaan varmistua siitä, että astiat on valmiiksi lämpimiä. Ja sitten toisaalta, ettei niihin ole jäänyt mitään pesuaineita esimerkiksi. Niin, että saadaan sit paras mahdollinen maku. Näin. Sitten on tämmöiset pinsetit, eli ollaan hyvin vieraanvaraisia. Toisten ihmisten näihin juomamaljoihin ei kosketa sormin koskaan. Niin käsitellään tämmöisten pinsettien kanssa sit maljoja. Tää on 2 maljaa tästä näin. Sitten kaadetaan meidän huuhteluvesi tänne maljoihin. Nyt niin kuin näkyy tuohon huuhteluveteen, jos tarkkaan katsoo, niin siinä tuli hiukan väriä. Ja se johtuu siitä, että tämä saviteekannu on semmoinen, että se imee tuota teen makua itsensä. Ja sitten siinäkin, kun tekee jotain uutta teetä, niin ne vanhat teet, mitä siinä on joskus tehty aikaisemmin, niin ne vaikuttaa yhä edelleen siihen makuun. Sitten laitan teelehti tänne teekannuun. Eli tämä oli nyt tämmöinen 12 vuotta vanha tee, tämmöinen iätetty tee. Ja niin laitetaan aika reipas määrä, et ei mitään ruokalusikallisia, vaan oikeasti varmaan pari ruokalusikallista. Ja nyt ajatus on just se, että voidaan tehdä tämmöisiä nopeita haudutuksia ja voidaan hauduttaa monta kertaa näitä samoja lehtiä. Näin. Sinne meni teenlehdet. Sitten 100 asteesta vettä vaan päälle ja näin. Sitten kansi päälle. Sitten tähän voidaan kaataa vielä kuumaa vettä tämän kannun päälle, niin saadaan vielä kuumemmaksi. Eli sisältä ja ulkoa lämpimäksi. Kyllä. Hyvä. Sitten usein tehdään näin, että ensimmäinen haudutus kaadetaan pois. Mulle ei itselläni ole tapana yleensä tehdä tätä, mutta koska tämä on se perinteinen tapa, niin näytän nyt teille perinteisen tavan tässä. Eli tehdään tämmöinen hyvin nopea huuhteluhaudutus. Ja tässä on ehkä ajatuksena hiukan se, että saadaan ne lehdet vähän niin kuin aukeamaan ja se haudutus lähtee käyntiin. Ja tätä sitten yleensä käytetään vielä lisäksi näiden maljojen huuhteluun. Ja sitten on usein tämmöisiä tee-lemmikeitä, näitä sitten valellaan kanssa täällä huuhteluvedellä. Tässä on tämmönen lihava buddha. Koska isompaa kuppia Masa hikoilee siellä vähän, niin voitaisiin Masa huuhella tällä teellä. Sitten tehdään ensimmäinen varsinainen haudutus, eli uudestaan vaan samoin lehvillä vettä. Ja ne teet on sellaisia, että niitä voi hauduttaa monta kertaa, että se maku ei niin kuin lopu siihen ensimmäiseen haudutukseen vielä. Sitten täällä alkaa varmaan olla haudutus, että ehkä semmoinen puoli minuuttia, 40 sekuntia. Sitten vaan voi ryystää, kyllä. No oho. Kyllä, pakko sanoa, että teen maailmassa on paljon upeita juttuja. Tässä yksi niistä. En olisi uskonut, että täällä Turussa tällaisenkin tänä aamuna oltaisiin päästy, mutta niin se vaan Matti yllättää. Kiitos Matti, todella hyvää antikvariaattista teet. Kiitos. Astukaa teepolulle. Tervetuloa kaupoille.